Ja saman tien uutta video. Mä sain kynttilätkin paikoilleen tänne hyllyyn, ajatella. Karjala, mitä liian tekee siellä? Siinä ne on. Kynttilät. Wow. Sitten jossain vaiheessa ehkä hommaa vähän lisää noita tommosia kynttiläjalkoja sun muita. Oho. Ja täällä meillä sapuska valmistumassa ja vesi kiehuu niin sanotusti. Ai. Otas tosta noin, pistetäänkö vähän aikaa? Ja pistetään täältä sekä tähän näin. Ja otetaan täältä nuudelinussi. Nuudelinussi. Pistetään sekaan mausteet. Laitetaan hetki. Mausteet selkeä laittaa kyllä. Joo. Ja tässä on se syy, minkä takia mulla on aina likasta täällä. Mä teen sapuskaa, mutta mä en osaa siivota jälkiä. Näin lyhyesti ja ymmärrettävästi sanottu. Sekoitellaan tätä vähän tossa. Ja mulla on taas nää liekkisiivet. Ja liekkisiipien paketti tossa pöydän, tiskipöydällä ja vielä kaiken lisäksi muikin luistaa taas hyvin. Niin joo, tuolla piti se. Oi, nyt taas on laittu liikaa vettä. Ei se auta. Sitten tosta maustepussi. Hei, lopeta nyt riehuminen. Tonne mausteet sekaan. Voi helvetti, mikä vesien määrä. Joo, hienoa. Toinen pussi maustet sinne. Ja tiedättekö te, mitkä pelastaa jokaisen ruuan, jos jostain tulee pahaa? Tämä valkosipulisuola. Sitä mä tungen joka paikkaan. Tonnekka, vähän tonne noin. Vähän tonnekin. Noin, niistä tulee nyt ihan parasta safkaa ikinä. Se on se parhaan ruoan salainen ainesosa. Uskotaan tai älkää. Ja sitten mulla aina nyt kiehu sinne noin paljon. Mielestä pienemmästä uskalla laittaa. Ja sit, no joo. Mulla oli tässä vielä tällainen, mitä mä en esitellyt. Sweet Thai chili. Sweet Thai chili. Mä en tiedä. Joo, sitten avataan tämä purkki tästä. Noin. Ja se pitäisi laittaa tonne. Siellä on hyi helvetti, siellä on kaikkea. Kärpäsen raatojakin. Sitten sekoitellaan tää kastike tässä. No, ei se kyllä kovin kummoseksi muuttunut, mutta ei se mitään. Viimeksi tein kyllä silleen, että en ostanut tuota Unclesin penistä, mikäli. Niin pistin vaan pari purkkia ruokakermaa, niin tuli kyllä ihan saatana hyvää sapuskaa. Mut kyllä toikin nyt menettelee kai. Vittu kun tää nyt kuohutellaan. Enkä muuten edes kattonut aikaa, ei kai se on niin nuuka. No. Ja siinä on sapuskaa ja nuudeleita. Kattokaa. Hienosti taas kaikki jätetty tippipöydä. Ehkä mä siitä joku päivä siiveen taas. No niin. Lattialle tippu. Joo. Kylläpä on taas addiktoitunut näihin videokuvauksiin. Kattokaa kuka siellä. Kissa menossa vadille. Älkää häirikö sitä. Joo. Semmonen kokkinurkkaus. Joo. Jep. No nyt se on moro.